Moi tyypit, nyt mä pelaan siis nytten Brawl Starsia. Ja sit mun isoveli on tossa, niin älkää ihmetelkö, jos välillä kuuluu jotain ääntä. Mutta siis... Ottakaa sekka. Ja niin kuin näettekin, niin mulla on tässä Edgar, koska mä sain sen täältä äsken. Juuri äsken. Ja nytten mä nyt kokeilen kaksinpeliselkkauksessa tätä. Niin mennään nyt ekaan peliin. Täällä nyt on tyyppejä, niin mä menen nyt tappaan niitä. Ei, mä oon niin lopi, että mä en kuole ihan jos ja mun toivottavasti kallistuu. Ja nyt niin katsotaan mitä tässä tapahtuu. Ja nyt kuvaan. Joo, ei tässä edes Okei, mä tykkään Brawl Starsissa niin paljon, että tein tästä vähän. Mut joo. No niin, nyt mä kuvaan kun mä saan Star Dropin. Eli katsotaan. Okei, toi on ihan helposti arvoinen. Sitten tuo ihan seuraan huono. Mä en tiedä, että mulla on Elkkomo. Mut joo, nyt mä pelaan Edgarilla. Ja mennään nyt uuden peliin. Mä olen tosi hyvä tässä. Koska miksi en olis. Mä olen läpällä. Nyt täällä. Ja minähän totta kai menen kuolemaan. Että joo. Niin nyt mä synnyn. Nyt katsotaan hetki. Oh my days. Mullahan on 7 pakartuta. Mä tapoin ton ihan lopin oikeastaan. Jes, mä tein tehtäviä. Mut katsotaan, oho. Joo, katsotaan. Okei, mä saan taas uuden Star. No niin, nyt aukastaan tämä. Oikeesti miksi aina tulee harvinaisia? No yleensä tulee jotain mytikkiä. Tulee koko ajan tällaista. Oikeesti mua ärsyttää. Aina tulee tällaista huonoa. No nyt vaihoin tän tähinnäpalloa. Nyt mä menen nyt peliin. Okei, siis täällä meidän tiimet menee ihan semmoista sairaan sote Bea. Tämä on kissa Bea. Äsken olisi ollut niin lähellä, että mä olisin vetänyt noin, mutta onhan minä sitten kuulemassa kanssa. Koska onhan minä nyt tyhjässä pelissä. Niin. Ja minä sain tästä jotain ystävä. Vedetään seuraan. Mitä mä oon näin tyypäillä? Oikeasti. Mä en ihan jaksa. Mä sain just äsken maalin ja nyt tänne laitettiin tänne peli. Mä sain nyt tän jalkavikaappauksen. Mä olisin kokeillut sitä. Ja se onhan mä nyt ennenkin pelannut sitä jalkavikaappausta, mutta... Niin, onhan minä aloittanut, mutta kyllä minä tiedän. No niin. Okei, mä nyt koko ajan koko tän pelin ajan kuvaa. Joo. Mä aina sinne vaan pyörin. No niin. Kimppuun astaan. Ja mä olen aivan lopi. En edes.
lähtee vetää täältä. Okei, meillä on nyt 4 ruokaa. Ei näydeis. Kato nyt. No niin. Nyt jos mä kuolen, niin mä radioon. Mä en tiedä, oliko se nyt. Miksi tässä on jotain? Sori, mulla on vähän huono nätti täällä. Okei. Mähän voitin tän pelin. Joo. Ottakaa, mä tänään kattoo, että minkä tyyppimässä. Mä saan seuraavaksi kessien. Mut joo. Mä vähän katon nyt tätä. Nyt mä vähän katon sitä videoa. Ottakaa hetki. Nyt mennään peliin. Ja mä annan teidän katsoa. Meillä on aika hyvät tiimeit, meillä on aika huonot. Tämä on kuollettu sillä huonoilla. Voiko tuo olla mahdollista? Miksi mulla on nämä niin lähiampuja? Eikö mä ottaa ampuja? Onneksi mulla on nyt otetaan näin. Otetaan nyt hittoa se pelata. Jos kyllä mä osaan nyt pelata, mutta ei yhtään. Ei vitsi. Punaiset kohta voittaa. Nyt meillä ei oo aika tähän. Oikeesti tyypit, no. Joo, mä hävittiin tämä. Mä en niinku tiedä, miten mä hävittiin tämä. Niin, yksi pohkaa. Oikeesti tää on niin outoista, kun me hävitään, niin oikeesti. Mutta mä tein nyt tänään tämmösen pienen videon, koska mä en jaksa kauhean isoa videoa. Niin sori, että tää nyt loppuu tähän, mutta